No niin, moi YouTube, ja nyt teen tämmösen pienen tiedotusvideon. En kyllä tiedä katko kukaan näitä mun videoita ainakaan paljon, mutta menin tämmösen pellin tässä, että jaksatte kattoo. Älkää kysykö miksi me pelaan tämmöstä. Ja niin, ja sitten niin piti tehdä semmonen, että täältä voitte ehdottaa tänne mun kanavalle näitä pelejä. Ja sitten minkälaisia videoita haluatte nähdä. Kun mie en tiedä mistä te tykkäätte ja niin. Tämä oli helppo tai ykköstaso. Ja tää peli on tuolla. Tai niinku tää on miniklipissä ja niin tää nimi on Kavekaus tommonen niin. Joo, mutta pelaan vielä niin ilmoittakaa mitä haluatte nähdä. Niitä videoita. Ja sitten mä voin vaikka testata jotain peliä tai jotain tuotetta tai ihan sama en tiedä. Ja, tai tehdä jotain musiikkia ja jotain tämmöstä. Joo. Tai sitten jos haluatte tehdä semmosen kyselyvideon niin, tai jotain tämmöstä missä mä kerron jotain itsestäni ja jotain tämmöstä. Niin, joo. Laittakaa sinne kommenttiboksiin. Tämä video taisi olla tässä. Lopetan tämän nytten. Moikka!